Maapallo. Se on maapallomaa. Maapallo. Monet eläimet ovat kuolemassa sukupuuttoon. Asialle täytyy tehdä jotain. Nyt on aika ottaa ohjat omiin käsiin. Täältä tulee Oulu Mau Mau! Mennäänkö katsoa Kermami 4 vai oliko se vitonen? No minä ajattelin enemmän sitä eläinnäyttelyä. Ai eläinnäyttelyä, minähän kerran palkkametsästi niitä ei kun siis minä suojelin niitä eläimiä kuin hengeltä. Niin... No sehän on hyvä juttu. Ai no joo. No mutta nähdään sitten 10. Okei, selvä. Ja pylly heiluu. Hei, minun nimeni on Ria Personality ja minulla jäi vahingossa manka päälle, mutta ei se haittaa, eikä se kuulu sinulle, jos minä vaikka kuuntelen muumimusiikkia, mutta meidän koulussamme on ihana poika. Menen sen kanssa treffeille nytten ja hän on todella suosittu ja uudelleen. Ei mitään musiikkia, hänen nimensä on Jaakko. Oi, tuolla hän onkin. Oi, annapas minä kauden näköinen, siis minun kauden Peppu. Eikö siis ei mitään, nyt minäpäs menen sinne. Olen valmis. Jaakko, Jaakko, Jaakko. Terve! Mitä sä stalkkaat? Eikö en minä mitään stalkkaa, älä ainakaan väitä, että mulla on pikkuhousut kaunat. Ei siis mitään, mennään vaan sinne sisälle. Mennään. Ja mennään sitten junalla. Jaakko? Niin. Ei mitään. Sulla on kiva nimi. Ai joo, no älä sitä tuhlaa kuitenkaan. Ai joo, okei. Miksi mä sanoin niin silleen? Terskutin rallaa huonosta nimestä kehui. Se on muutenkin niin huono ja... Ria. Mitä? Tää on meidän pysäkki. Oota! Eläinnäyttely. Sano se iloisemmin nyt, herranen aikaa. Ding! Nyt alkaa eläinnäyttely. Mutta se oli mun vuoro puhua mikkiin. Se on mikki on päällä. Äiti! Onpa iloisen kuuloinen.
lapsellista. No minusta on aika lapsellista, kun ne tuolla lailla tuolla höpöttelee. Höhö. No ai Jaana, se on varmaan taas se minun pikkusisko, se siellä tentissä on ja kaikkea. Ja eikö se, joo, ei mitään, eihän minun pikkusisko mitään. Että, oi kato tuonne. Oi, kato, tuollahan on kissasta, tuolla ihan uhalainen kissa, kun sulla ja siivetkin ja tommoset. Dam, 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 Tidin, dam, tidin, dam. tidin, tidin. Tidin, tidin. Saako tästä Japanista oikein selvää, kun kauheita Kiinan muuria ja mukaan pannoilla on mustat taplat. Pyh! Riia, Mitä? katoppa, täällä on kuva siitä siipikissasta. Wow! Se on tosi uha-alan, mutta se on leikattu siivet pois, se on tosi surullista. Niin. Katso, sun on uhanalaisia, niin meidän pitää suojella niitä. Eihän sinä ikinä leikkaisi siipiä pois tuollaiselta. Totta kai. Eikä leikkaisi! Ei todellakaan leikkaisi! Mitä nää oikein? Ei se et saa. Siis en leikkaa. No hyvä juttu. No niin, kun eihän niitä saakaan leikata. Ja nyt me kävelen käsi kädessä kahdestaan. Pelaatko taas pokeriin? Ei, vaan katon Kissanaisia! Oi, näytä mullekin. Kiitos armasta. Eikö se hienosta kuvista? Didim, didim. Bling! Dadam, dadam! Olipa siellä hauska, mutta oliko susta? No oli sillä ihan hauska. Pidätkö sä usein silmiä kiinni? No en mä taija. No, jassu. Taasko nää stalkkaat mua? Kato, kun mä en tykkää sitä stalkeroinnista. Jaakko! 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 Ting! Onpa hyvä, kun pidät niitä silmiä kiinni. Ria? Pyöri. Okei. Hei, minne sä menet? Mä menen hakemaan sulle konjakkiin, sulla on varmaan suhdehuoli. Mutta ota tässä silti.